Tervetuloa takaisin studioon, suoraan lähetykseen ja seuraamaan kansainvälisestikin merkittävän liikemiehen Ilkka Nipun valtiollisia hautajaisia. Seuraavaksi saamme livekuvaa hautajaissaattueesta, jossa voimme nähdä muun muassa Suomen pääministerin. Siellä myös Iso-Britannian pääministeri näytti vilahtavan. Ja kuten tiedämmekin, niin Ilkka Nipullahan oli suunnattoman suuri ihailijajoukko ja verkosto. Anteeksi. Me olemme täällä studiossa koostaneet Ilkan muistoa kunnioittain muistokoosteen Ilkasta ja Ilkan parhaista hetkistä. Niistä hetkistä, joista hänet liikemiesmaailmassa muistetaan. Seuraavaksi näemme erinomaisia esimerkkejä siitä, millainen on maailman mahtavin liikemies. Olkaa hyvä. Ja tässä näemmekin Ilkan ehkä tunnetuimman teoksen Punainen timantti, jonka Kiinan suurlähetystö tilasi häneltä vuonna 1994. Ja teemana tässä on kestävä kehitys ja ihmisoikeudet. Tämä on sitä klassisinta Ilkkaa. Seuraavassa hieman kuvaa niin kutsutulta minimalistikaudelta, jolloin liikkeet olivat pieniä, mutta silti erittäin näyttäviä ja mieleenpainuvia. Erinomaisesti. Liikemies. Viimeinen saakka. Ja kolmanten esimerkkinä meillä on tässä hänen tunnetusta hyppykokoelmastaan teos nimeltä Bouncy Bunny, joka tilattiin New Yorkin taidepäivien avoimille oville vuonna 2004. Ja teemana tässä oli ilmavuus ja raaka viiva. Me kaikki jäämme kaipaamaan Ilkka Nippua, mutta kuten mummokin lumessa, niin eteenpäin se on vain mentävä. Ja eiköhän täältä Suomen maasta vielä jonain päivänä sikiä Ilkka Nipun kaltainen uusi liikemies. Varmasti. Meidän täytyy vaan kansakuntana pitää huolta siitä, että meidän lapsilla on tarpeeksi korkea hapenottokyky. Joo. Hei. Mä tän lähten kotiin. Nyt jo? Tältä päivältä. Joo. Mä ajattelin, että tuossa lähti jatkoilleenkin. Mitä sulla oli mielessä? Tuonne avautunut uusi kerho tuonne yhteen kellariin tuolla alituskadulla. Ihan pränikä. Oho. Joo. Ja kaikkea löytyy. No nyt pistä viestin kotiin, että meillä menee tässä vielä ja mä käyn vessassa pesen kyllä.